No niin. Tosi jotenkin aika karu, että sitä markkinoidaan tuolla solmio, koska eikö se silkkisolmio ole juurikin väärin, jota ei saisi koskaan tehdä? Silkkisolmiolla sidonnahan vastaaminen on ihan selkeä turvallisuusriski. Sitä ei pitäisi tehdä, koska se voi kiristyä ja aiheuttaa pahimmillaan hermostollisia vaurioita sidonnassa. Köysi ja turvasakset paljon mieluummin kuin mitään tuommoista, joka voi olla fantasiassa kuva, mutta tosi elämässä vaarallinen leikki. Et siis sillä voi henki lähteä? Ei siellä nyt henki voi lähteä, jos ei sitä kaulan ympärille laita, mutta siis jos sitoo silkki solmiolla, nimenomaan solmion erityisen riskialtis, niin silloin voi siis kiristyä vähän kirimpuillessa se liikaa, jos ei ole tiennyt täsmälleen, miten se solmo tehdään. Ja siinä vaiheessa, jos ei ole saksia lähellä, niin voi tulla huomattavankin pahoja vammoja ennen kuin se solmo on saatu auki. Mutta kyllä Christian Grey varmaan tiesi, mitä se teki. Christian Grey tiesi. Nyt ei voi ottaa inspiraatiota.